Niin. Eli sä tarvit leivinjauhetta, tommosen pullon tai ihan mikä vaan tommonen pullo ja sit vettä. Sit laitat jollain kauhalla sitä leivinjauhetta siihen pulloon kautta purkkiin jonkun verran. Kun se on täynnä, tai melkein täynnä, niin sitten sä menet ulos. Tätä ei kannata tehdä sisällä. Eli sä laitat siihen vettä jonkun verran, sitten alat hölskyttää sitä ja laitat nopeasti kiinni. Ja sitten heität sen jonnekin. Tässä kansi olla varovainen, sillä se paisuu nopeasti tai jotenkin. Niin, sit sitä voi käydä vielä hölskyttelemässä jonkun väliä. Ja jos ei mennä räjähtää, niin heitä jonnekin.